Lähdetään liikkeelle siitä, että miten te kommentoitte tätä yleistä valtakunnallista tulosta nyt tässä niin sanotut kolme suurta voittivat, eli keskusta, kokoomus ja demarit. Kyllä se, siis toi palkkia sitä katto, kun eilen kuntatalolla katto, että tämmöinen tulee, niin kyllä se mulle yllätys oli. Siis se, sitä osattiin odottaa, että kokoomuksen luku alkaa kakkosella, mutta jos noita gallupeita vähäkään kattoja aikaisempia vaaleja, niin oli se yllätys, että me mentiin tähän kolmeen suureen niin kuin näin tasaiseen tulokseen. Tietenkin kokoomus veti sillä kaulaa. Ja sitten mitä sanoit, että siellä olisi ollut mukana sitten? Perussuomalaiset vai? Ei, mä odotin vaan sitä, että, että kokoomus on niin kuin kaulalla siellä ylempänä ja muut tulee alemmas. Ja sitten kun perussuomalaiset ja vihreät otti noin paljon enemmän takkiin kuin odotettiin, niin se sitten niin kuin nosti tietenkin näitä kolmea suurta entisestään. Eli tämä väli näiden kolmen suuren ja sitten näiden muiden puolueiden välillä, että me saatiin tuommoinen marginaali siihen ja palattiin ikään kuin vanhoihin hyviin aikoihin, niin, mutta sanon niin samaa kanssa, sitten nähtäväksi jää, että toimiko tämä eduskuntavaaleissa ollenkaan samalla. Niin. Mutta tämä oli tämä välinäinen, että kun perussuomalaiset 11,1 ja muut yli 20. Se oli se pointti. No, mä ajattelen niin, että kyllähän tämä heijastelee tätä äänestysprosenttia, tämä tulos. Että jos äänestysprosentti olisi ollut korkeampi, niin sitten olisi ehkä nähty vähän enemmän niin kuin odotusten kaltaisempi tulos, että nämä vanhat puolueet niin kuin voittaa varmaan siinä, että heillä on nämä uskollisimmat äänestäjät. He saavat ne äänestäjät myös liikkeelle. Itse nostan siitä ehkä, että tämä keskustan tulos oli parempi kuin mitä itse odotin, vaikka tiedossa oli, että keskusta kyllä pärjää näissä vaaleissa. Ja sitten niin järjestys vaihtui siltä osin, että vihreät jäi vasemmistoliiton taakse, ja se on ihan psykologisesti merkittävä juttu. Mm. Ja se, millä tämä keskeisesti nähdäkseni selittyy, on se, että näissä vaaleissahan ei myyty unelmia, näissä vaaleissa myytiin työkaluja, miten sosiaali- ja terveyspalveluja lähdetään korjaamaan. Vihreät ja perussuomalaiset, nämä niin sanotut uudet puolueet, ne osaavat kyllä myydä unelmia, sitä, että miltä maailman pitäisi näyttää, arvopohjia, mutta suomalaiset nyt ajattelivat, että näillä kolmella perinteisellä puolueella on paremmin nämä työkalupakit kunnossa, eli mitä toimia ihan tarkalleen ottaen pitää tehdä, jotta meillä on jatkossakin toimivat sote-palvelut. Mm. Mistä kertoo se, että Andersson oli ääniharava? No, siitä kertoo tietenkin se, että kannattaa muistaa, että Helsinkihän ei ollut kisassa mukana. Se olisi saattanut muuttaa tätä ääniharvatilannetta, mutta kyllähän tämä tämmöinen sote-himmelit ja muut niin sopii tämmöiseen vasemmistopuolueiden niin kuin yleiseen habitukseen. Ja Aki Lindénissäkin kannattaa muistaa, että HUSin entinen toimitusjohtaja, joskin hän kertoi, että hän ei niinkään pakko palauttaa mieleen, niin viime vaalikaudella ollut niinkään HUSin toimitusjohtaja, vaan oli kaatamassa omienkin sanojensa mukaan vaan tätä edellistä sote-uudistusta, johon sisältyi tämä porvarien ajama valinnanvapaus. Mutta totta kai tunnetut nimet vetää näissäkin vaaleissa, eihän sen kummempaa ole. Espoosta tulee niitä ääniä. Aika mielenkiintoinen havainto on myöskin, että perussuomalaiset, jotka otti takkiin pahasti, niin heillä oli kuitenkin paljon kansanedustajia ehdokkaana, niin tämä on hyvin mielenkiintoinen havainto. Siitä huolimatta perussuomalaisia ei jää. Täällä ei tullut jytky, vaan mätky. Tuli mätky. Ja kyllä mä niin kuin tuossa eilen ja tänäänkin vielä katson tätä Riikka Purraa ja perussuomalaisia, niin peilin eteen, mars, että Johannes Virolainenkin sanoi, että pulinat pois, niin nyt vaikutetaan olosuhteita ja keli oli huono ja kaikki oli huono. Olisiko vikaa ollut hiukan itsessäkin? Niin. Mielenkiintoista nähdä, alkaako perussuomalaisten sisällä jonkinlainen keskustelu siitä, että mitä Purra on tehnyt oikein, ja alkaisiko jopa pieni kuohunta sitten siitä, että olisiko jossain vaiheessa syytä vaihtaa puheenjohtajaa. No, tuskin ehkä nyt seuraavaksi katsotaan eduskuntavaalit. Näistä ääniharavista kyllä myös mielenkiintoista, siellä ihan top 10:ssäkin oli esimerkiksi RKP:n nuori varapuheenjohtaja Wikström ja kokoomuksen Jarno Limnell, tietoturvaguru. Tässä nyt ainakin pari tällaista nimeä, joiden voisi hyvin veikata nousevan myös eduskuntaan seuraavissa eduskuntavaaleissa. Voisin sanoa tuosta perussuomalaisesta vielä, että Purralla oli kaksi selitystä tälle tulokselle. Toinen oli se, että perussuomalaiset vastusti koko esitystä, ja toinen oli se, että ihmiset ei lähtenyt äänestää. No, tämä jälkimmäinen, niin kuin siinä voi olla perääkin, mutta siinäkin on peilin katsomisen paikka, että miksi puolue ei saanut ihmisiä sinne uurnille. Ja tämä toinen perustehan on ihan uskomaton ottaa huomioon, että vaalien voittaja on kokoomus, joka myös vastusti tätä. Niin, että hän ei voi kyllä sitä perustetta ei, mun Petteri mielestä. Orpo vastusti koko ajan, sanoi, että tämä on huono uudistus ja näin poispäin, mutta tällä mennään. Ja kokoomus teki siitä hyveen, että kriittiselläkin kannalla voi, niin näitä perussuomalaisten meriselityksiä, mä sanon sitä, mä en muista oikeastaan, että onko mä koskaan nähnyt vaaleissa yhtä huonoa häviäjää, kun niin perussuomalaiset oli näissä vaaleissa. Okei, no tää oli siis Riikka Purran kommenteista ilmeisesti tällainen on pääteltävissä, mutta mitäs muiden puolueiden johtajien
puheenjohtajan kommentit? Vihreillähän tämä meni täysin penkin alle, ja olisi mennyt penkin alle, vaikka Helsinkikin olisi ollut mukana. Eli kysymys on siitä, että heillä, kun katsotaan tätä johtokuviota, mitä on tässä syksyn aikana, tai viime syksyn aikana pyöritelty, niin se sekaannus näkyy, ja ehkä joku muukin näkyy, että siellä on kyllä kans laaja itsetutkiskelun paikka. Olihan se uskomatonta, että vielä 17 kesällä, niin vihreiden kannatus oli 17%. Ja keskustalla puolestaan Annika Saarikon silmistä kyllä näki, että nyt tuntuu hyvältä. Keskustakin vuosia kyntänyt aika pohjavesissä, niin nyt tällainen vaalivoitto varmasti tuntuu siitä porukasta erittäin hyvältä. Ja mielenkiintoiset aineksethan tässä on kevään keitoksia varten kasassa, kun on vihreät, jolla on mennyt hyvin huonosti, ja sitten taas keskusta on nyt oikein voimissaan ja itsetunto kohdillaan, niin mitähän sitten tulee, kun hallitus alkaa todenteolla riidellä ilmastotoimista, työllisyystoimista? Meillähän tulee näitä taksonomia jatkojuttuja ja sitten kehykset on maaliskuussa, niin kyllä nyt nähdään semmoinen vahvempi kepu, mutta kuinka paljon vihreät alkaa nyt, kun he ilmoittivat, että heidänkin tämä kirkastaa profiiliaan, nyt on ollut johtopäätös tämä, niin nähdäänkö se keväällä näissä ilmastojutuissa, että mihin se johtaa, että ei toi hallitus sen tukemimmilla jaloilla ole kyllä tämän jälkeen, kun oli ennen näitä vaaleja. Ja tässä on vielä sekin, että vihreillä on tulossa puoluekokous myös, eli siellä on jälkipyykin pesu kyllä edessä, ja tavallaan sitten, että niin kuin just tämä, että miten hankalaksi vihreät nyt heittäytyy sitten, niin... Kenen piikkiin tämä vihreässä sitten menee? Vihreiden piikki. Niin, että tietysti varmaan ehkä kannattaa ihan sinällään yksittäisiin henkilöihin mennä, vaan sielläkin pitää käydä laajempi analyysi siitä, että miksi vihreiden tarjoamat sote-ratkaisut eivät puhutelleet äänestäjiä, mutta ei tästä nyt Iiris Suomelan uralle jäänyt oikein. Yksi mä sanoin, että tästä tuli juuri vaalialla hyvin selventävä tutkimus, että vihreät on liukunut niin paljon vasemmalle, että tämmöiset sitoutumaton puoli ja siitä oikealle jättää tämän porukan. Eli meillä on kaksi oikeaa vasemmistopuoluetta, niin miksi meidän pitää vasemmistolaisten pysyä vielä vihreissäkin? Eli meillä on nyt kolme vasemmistopuoluetta. Minusta tämä selittää myös paljon. Todella kuvaavaa on, että Jyväskylä, mikä on viime vuosina puhuttu, että se on se vihreiden uusi alue, missä he tekevät hienoa nousua, olivat kuntavaaleissa suurin 2017, oliko niin, neljänneksi suurin tällä kertaa. Se kertoo siitä, että nyt ei vaan mennyt hyvin. Hyvä, kiitos tässä vaiheessa, ja nyt tehdään niin, että tähän...